Tänään tehdään tulet niinku Juuvin kylässä. Mulla on tässä pohjatulet jo tehty, eli olen polttanut tätä tämmöstä pienempää puuta, mikä menee tuonne poikittain tuonne palotilaan. Silloin se pääsee sinne laskeutumaan koko ajan tuonne hiilitilaan, niin sitä voi syöttää uutta. Mutta olen huomannut, että tällä tavalla on helpompi pitää poltto semmoisena puhtaana, kun se on tätä lyhyempää puuta. Mutta luonnollisesti tässä voi polttaa sitten puuta pystyssäkin, varsinkin kun näitä korogeverkkoja on useampi. Tässä on nyt 2 ja sitten mulla on tässä 3, koska nyt on tarkoitus polttaa sitten vähän pitempää puuta pystyssä. Niin laitetaan tää tuohon palaan nyt sen palaessa. Tähän pitää olla vähän varovainen, kun on kuuma polti, mutta tämmöisellä hiilipihdeellä se onnistuu. Jonkunlaiset pihdit on oikeastaan Juuven kanssa muutenkin hyvinkin kätevät, koska noita puita pitää kuitenkin aina välillä heilutella. Edelleenkin sitä kysytään, että mihin tarvitaan puhallusta tällaisessa risukeittimessä. Ja nyt oikeastaan haluan tässä näyttääkin, että mikä sen puhalluksen vaikutus on. Nyt tuolla on pikkupuuta jo palannut jonkun aikaa, siellä on hyvä hiilos tuolla pohjalla. Oikeastaan tässäkin voidaan jo näyttää se, mulla on tässä se virtalähde, jos mä otan sen pois, niin se kuuluu jo äänestä, se näkyy liekistä ja se alkaa hyvin usein, jos siellä on vähänkin kostetta puuta seassa, niin se alkaa ruveta savuttamaan ja sitä nopeammin se hiipuu tuo liekki. Mutta tästä lakkaa nyt jo niin kuin lämmityskin aika tehokkaasti, kun se otetaan tuo puhallus pois päältä. Nyt laitetaan se sinne takaisin. Tässähän on siis, tässä Pro-mallissa on 3 eri nopeutta. Nyt siinä on se ykköspuhallus, koska tää on hyvin kuivaa puuta, niin se ei tarvii isompaa puhallusta. Ja sitten kakkospuhallus on hyvä kosteella puulla. Silloin se pitää sen palamisen varmemmin yllä. Ja sitten varsinkin sytytysvaiheessa ja puuta lisättäessä, niin sitten täällä on tää turboasento, joka niin kuin tuossa näkyy nyt, niin sehän jopa vähän vaimentaa noita liekkejä. Mutta nyt on tarkoitus polttaa Juuvia vähän eri tavalla. Niin kuin sanoin, niin siinä pystyy puuta pystyssäkin polttamaan. Ja nyt siinä on ne 3 verkkoa paikallaan. Niinpä tehdään tämmönen demonstraatio. Otetaan tällaista klapimittaista puuta. Nämä on valmiiksi pilkottu. Mä luulen, että tässä on ehkä semmonen, no riippuu klapin koosta, 1,5 tuommoista varsin pienikokoista. Nyt siellä ei ole puhallusta paljon, niin puhallus on pois päältä, niin ei polteta sormia. Siellä on hyvä hiilos pohjalla, lyödään siihen puuta pystyyn. Laitetaan puhallus päälle. Laitetaan saman tien 2. Tai oikeastaan nyt just kun on näin paljon puuta lisätty, niin kannattaakin käyttää tätä turboa vähän aikaa. Niin näette, että aika lailla vauhdikkaasti syttyy puut. Ja nyt tarkoituksella tätä turboa päällä, että saadaan ne kunnolla syttymään, koska sitten kun siellä lämpöä on tarpeeksi, ei se sitten enää sitä puhallusta niin paljon tarvii. Siellä on jo, varsinkin näin kun poltetaan pystyssä tätä puuta, niin tännehän syntyy kova veto tänne puitten väliin. Ja niin kuin näkyykin, niin sieltä alkaa liekit nousta aika lailla ylös. On nyt tuolta keskeltä syttynyt. Liikutellaan puita vähän, että ne syttyy kaikki. Nyt siellä on mäntyä palamassa, niin paukettakin on jonkun verran, että tietenkin täytyy varoa vähän. Alkaa ruveta jo lämmittää niin paljon, että mieluummin istuu vähän kauempana. Nyt ei ollut mittaa
Tässä olisi voinut tehdä mittatikun tähän ja katsoa mihin asti nuo liekit nousee. Sanoisin, että siinä on nyt yli metri jo noita liekkejä. Ja tää on nyt jo sellainen nuotio, että en suosittele missään kotateltassa, mikä on nailonista tehty. Näin korkeita tulia sinne ei kannattaisi minusta tehdä, eikä sinne tarvita näin isoja tulia, koska tässä alkaa olla nyt jo niin kuuma, että nyt mä polttelen tätä tällaisessa 5-metrisessä lapinkodassa ja täälläkin tää lämmittää aika mukavasti. Eli näin mä istun nyt jo aika lailla liian lähellä tässä, että rupeaa silmälasille kuumottamaan naamaa. Mutta tässä kohtaa mä kysyisin, että onko tää vielä risukeitin. Tää on siis yksi juuvin ominaisuus. Se korvaa nuotion ja aika isonkin nuotion. Et nyt tällaisella kelillä luonnollisesti tää on avotuli. Ei puhettakaan, että tätä tuolla semmoisessa kevätkelissä tai kesäkelissäkään polteltaisi, mutta sitten taas jos talvella lähdetään retkeilemään ja sulla on lumihanget ympärillä ja on pakkasta, niin tällä pystyy tekemään oikeasti lämmittävän nuotion. Ja silti tämä puun kulutus on kuitenkin huomattavan paljon pienempi kuin missään norminuotiossa. Juuvi on suunniteltu kotateltan lämmittimeksi ja sinne ei tällaisia tulia tarvita. Ja sen takia oikeastaan siellä kodan sisällä niin se tuli on hallitumpaa, kun poltetaan tätä tällaista lyhyttä puuta, tällaista, joka menee tuonne poikittain. Silloin sitä puuta ei yleensä voi ladata kuin tänne verkon yläreunaan asti. Ja 3 verkolla sitä on jo silloinkin siellä aika paljon. Mutta silloin se palaminen tapahtuu täällä niin kuin alempana. Et nyt kun poltetaan pystyssä tätä puuta, niin siitä syntyy jo niiden väliin luonnollisesti sitä vetoa ylöspäin. Ja nyt siinä syntyy niin paljon lämpöä, että sekin vielä jatkaa noita liekkejä. Niin nyt tää on pieneen vaelluskotaan, kotatelttaan aivan liian iso liekki. Sen takia se semmoinen vaakapuun polttaminen on mun mielestä kodassa hallitumpaa. Ja sitten toisaalta kohta nähdään, kun tää rupeaa tästä palamaan pitemmälle, niin nuo puut saattaa ruveta kallistelemaan. No sekin on tässä riskinä, että niitä tippuu tuolta ulkopuolelle, jos niitä poltetaan näin pitkänä. Samoin sitten kun ne jää kauemmaksi toisistaan, niin ne saattaa ruveta savuttamaan. Et silloin kun poltetaan sitä vaakapuuta, niin ne pysyy aina sillä tavalla nipussa, että se savuttaminen on paljon pienempää. Mutta kuten sanottu, niin koska tätä voi käyttää myös ihan nuotion korvikkeena, että ei ollakaan aina siellä kodassa, niin tää todellakin korvaa sen nuotion. Nyt alkaa tulla jo hiki. Nyt oikeastaan voi pienentää puhallusta jo ainakin ykköselle. Niin nyt näkyy, että sieltä rupeaa vähän jostain savukiehkuroita nousemaan. Puut rupeaa vähän vajumaan. Nyt kannattaa sitten tarkkailla, että ne tippuu tuonne alaspäin eikä verkosta ulos.